Maajoukkuetasollakin kustannukset voivat nousta hyvin korkeaksi. Muodostelmaluistelu maajoukkuessa vaatii luistelijalta 20 tuntia harjoittelua viikossa ja mahdollisuuden pystyä maksamaan sitä useita tuhansia euroja. Meidän on aika vaikea saada tähän mitään sponsoritukia ja myös niin kuin lajiliiton tuki per urheilija jää aika pieneksi, jolloin se jää maksettavaksi pääosin niin kuin jokaisen urheilija omasta pussista, että on siellä sitten vanhemmat takana tai tekee luistelija sitten treeniohessa töitä. Jään ja muiden oheistilojen kustannukset ovat korkeita sekä kaikki valmennusammattilaisten tekemää. Muun muassa varainkeruulla ja mahdollisella MM-kilpailuissa saavutetulla menestyksellä kustannuksia saadaan hieman pienennettyä. Työn, opiskelun ja muun elämän yhdistäminen luisteluun vaatii urheilijalta usein kompromisseja. Koska luistelu on niin kallis laji, niin mä joudun käymään töissä, enkä voi esimerkiksi opiskella, niin sitten vaikuttaa mun tulevaisuuteen siten, että joudun aloittamaan niin opiskelut vasta sitten, kun mun luisteluura on ohi. Näkisin sillä tavalla, että se meidän niin kuin tapa saada sitä kustannusrakennetta muuttumaan, niin olisi pitkälti se, että me saataisiin sitä sponsoriyhteistyötä, että me saataisiin niitä yhteistyökumppaneita, jotka näkisivät sen arvon. Tietysti myös tänä päivänä myös niin kuin tommoinen sosiaalinen media, että meillä on niin huikea hienoita, upeita urheilijoita, että mä näkisin, että siinä olisi yrityksille paljon arvoa, että jos se saadaan niin kuin toimimaan, niin silloin varmaan se kustannusrakenne saadaan muuttumaan.